Leena Kroon. Valeikkuna. Luku. Arppi. Vähän ennen kaupungissamme alkanutta murhien sarjaa, mediassa julkaistiin seuraava manifestin tapainen teksti. Kaupungissamme tullaan lähitulevaisuudessa näkemään tila-ajallinen katuteossarja Tuhka ja kaos, joka sisältää metamorfoosin taidetta. Etsin kaaosta järjestyksen keinoin. Tutkin kärsimystä ja teokseni ovat samalla kertaa tieteellisiä kokeita ja taiteellisia performansseja. Projektiini tarvitaan sekä assistentteja että koehenkilöitä, joita avustetaan käymään lyhyessä ajassa läpi täydellinen metamorfoosi. Assistentit valitaan hakemusten perusteella. Koehenkilöt valikoidaan satunnaisotannalla tiettyjen geometristen periaatteiden mukaan. Teokseni toteutuvat samalla kertaa sattumanvaraisesti ja täydellisen lainalaisesti, niin kuin oikeastaan kaikki tässä universumissa. Yhdistän konseptuaalisessa tiedetaiteessani ainutlaatuisella tavalla matematiikan, kauhun ja kauneuden. Kutsun täten yleisöä seuraamaan metamorfoosien ilmaisesityksiä. Manifestin oli allekirjoittanut Metamaatti. Juuri Metamaatti on Harppiliikan perustaja ja johtaja. Itse hän ei tosin puhu liikasta, vaan aina projektista. Metamaatti on saanut omituisen nimensä paristakin syystä. Hän on entinen matematiikan opiskelija, jonka kerrotaan kehittävän omaa metamatematiikan haaraansa. Sen lisäksi hän katsoo metamorfoosiperformansseillaan luoneensa kokonaan uuden tiedetaiteen lajin. Väitetään, että monet nuoret miehet suorastaan tyrkyttävät itseään Metamaatille projektin assistenteiksi ja että hän ei suinkaan hyväksy kaikkia halukkaita. Väitetään myös, mutta en tiedä onko siinä mitään perää, että Metamaatti on luddiitti, joka vihaa uutta teknologiaa eikä siksi käytä tietokonetta. Sen sijaan hän kuulemma rakentelee monimutkaisia mekaanisia kojeita, joita hän käyttää apuna koehenkilöidensä valinnassa. Kun Metamaatti puhuu koehenkilöistä, me muut puhumme uhreista. Kaupungin osien postinumerot, kompassi, harppi, suorakulma ja kello ovat myös harpin instrumentteja. Sanotaan, että Metamaatilla on muistikirja, joka on kirjoitettu koodikielellä, ja että jos se löydettäisiin ja sen koodit pystyttäisiin ratkaisemaan, saataisiin selville murhien periaatteet. Mutta voiko mielettömyydestä löytää mielen? Metamaatti on deterministi, sillä hän uskoo, että mikään ei voisi tapahtua toisin kuin se tapahtuu. Hänen tekonsa, kuten kaikkien muidenkin teot, ovat silmukoita syiden katkeamattomassa, äärettömyyksiin luottuvassa ja ennalta määräytyneessä ketjussa. Tahdonvapautta ei ole, eikä hän siksi ole myöskään vastuussa valinnoistaan. Hän ei voi tehdä mitään toisin kuin tekee. Tiedämme varsin paljon Metamaatista, sillä hänellä on myös oma luottotoimittaja, joka haastattelee häntä tasaisin väliajoin tuntemattomissa paikoissa. Lehti myydään aina loppuun, kun lööpissä on Metamaatin suminaksi manipuloitu siluetti. Metamaatilla on ihailijoita ja salaisia suojelijoita, muuten hän ei olisi pystynyt piileksimään lain kouralta näin pitkään. Puhutaan, että sellaisia on myös virkamiehissä ja politiikoissa, mutta etenkin monelle kulttuurihenkilöille hän on guru ja kulttihahmo. Täytyy olla systemaattinen, hän on ilmoittanut haastattelussaan. Valtiollakin on systeeminsä. Rikollisessa valtiossa vain rikollinen on kunnianmies. Arvasi päivä harppilaiset, toisin sanoen Metamaatin assistentit, hankkivat uuden uhrin, joka määräytyy muille tuntemattoman geometrisen kuvion mukaan. Hänen nimeään tai ikänsä hekään eivät etukäteen tiedä. Se, joka tietyllä kellonlyömällä osuu tiettyyn paikkaan kaupungissa, Metamaatin määrittämien janojen leikkauspisteeseen, päätyy harppiprojektin koehenkilöksi ja kokee täydellisen metamorfoosin. Oli hän sitten lapsi tai vanhus, mies tai nainen. Joka päivä liikkuu huhuja siitä, missä on metamorfoosipiste, mutta koskaan oikeaa paikkaa ei ole arvattu etukäteen. Toisinaan ihmiset välttelevät rautatieaseman seutua,
tai vilkkaita kauppakatuja, toisinaan keskuspuiston polkuja tai tiettyjä pankkeja, toimistotaloja, sairaaloita, kahviloita, ravintoloita, yökerhoja, elokuvateattereita. Kun näytös alkaa, naamioidut miehet tai kenties naisiakin on mukana, ilmaantuvat kuin tyhjästä ja ympäröivät uhrinsa. Kukaan ei ole halunnut tai ehtinyt puuttua sitä seuraaviin tapahtumiin. Liekki leimahtaa. Tuli raivoaa myrskynä. Silmät savuavat ja käry leviää ympäröiviin kortteleihin. Kun hiljaisuus palaa, jäljellä on hiiltynyt torso ja rasvaista tuhkaa. Erään ihmisolennon hahmo, kaikki se mikä oli järjestystä, muistia, tietoa ja rakkautta, on vaihtunut kaaoksen merkityksettömyyteen. Liikan tai projektin sanotaan kasvavan jatkuvasti. Siihen kuuluu mukaan jo 1000 jäsentä, assistenteiksi kutsuttuja, kenties enemmänkin. En jaksa ymmärtää enkä usko sitä. Mikä saa ihmiset liittymään sellaiseen järjestöön? Usein ajattelen, että haluan tavata Metamaatin. Mutta miksi oikeastaan? Jotta voisin vakuuttaa hänet hänen teorioidensa ja tekojensa mielipuolisuudesta, vaiko vain uteliaisuuttani? Vai ymmärtääkseni? Kysyväkseni, miksi hän käyttää parasta, mitä ihmiskunta on kehittänyt, aikaansaadakseen pahinta? Väitelläkseni hänen kanssaan historiafilosofisista kysymyksistä ja siitä, mikä on hyvä ja paha, tahto, vapaus ja syntakeisuus? En, vaan voidakseni tappaa hänet. Lapsekkaissa kuvitelmissani, jotka epäilemättä jaan monien kanssa, minusta tulee kaupungin sankari, joka vapauttaa kotiseutunsa Metamaatin ikeestä.